Kiva olla täällä kaikki yhdessä. Kiitos kaikille, kun olette päässeet paikalle. Kristian, miten jaksaisi arjessa? Palautuisi paremmin? Joo, kiitos kutsusta tänne ja kiva, että täällä on väkeä paljon täällä meillä Lapinlahden lähtiöllä. Mä ehkä lähtisin vastaamaan tuohon tärkeään kysymykseen niin kuin, tutkimuksesta lähtöisin, että mitä tutkimus kertoo, että mitä on tärkeää meidän mielenterveydelle, meidän jaksamiselle, meidän palautumiselle. Ja siinä voisi nostaa 5 asiaa oikeastaan esille. Ensimmäinen, ja sen te varmaan kaikki arvaatte, on se, että huolehditaan, että olemme vuorovaikutuksessa toisten ihmisten kanssa. Että pidämme huolta ystävyyssuhteista, sukulaisuussuhteista, että jätämme aikaa ja varaamme aikaa myöskin siihen kiireisessä arjessa, että olemme yhteydessä toisiin. Yksinäisyys ei ole kenellekään hyvä asia, mutta sen sijaan yhteys toisiin on hyvä asia. Siitä pitäisin kiinni. Toinen asia, joka tutkimus osoittaa, on se, että aktiivisuus on meille hyvä asia. Se, että käytämme aivojamme, olemme aktiivisia, myöskin fyysisesti aktiivisia. Liikkuminen, sen ei tarvitse olla mitään himokuntoilua, mutta liikkuminen, ihan arkiliikkuminenkin on hyvä mielenterveydelle. Jos varsinkin jos on sellainen istumatyö, niin on hyvä, että vapaa-aikana ainakin tekee sellaista hyötyliikuntaa. Aktiivisuus ja siihen liittyen se tulee oikeastaan se 3. asia, joka on tärkeä. Ja se on se, että huolehdimme siitä, että joka päivä opimme jotakin uutta. Otamme pienen askeleen sinne mukavuusalueen ulkopuolelle. Koemme ja opimme jotakin uutta. Uuden oppiminen tukee mielenterveyttä. Se voi olla vaikka se, että työmatkalla ottaa hieman toisenlaisen reitin kuin muutoin. Sekin on uutta. Ja siihen liittyen siellä työmatkalla niin voi havainnoida erilaisia asioita. Ja se onkin sitten se 4. pointti, jonka tutkimus kertoo, että sellainen tietoinen läsnäolo, että huomaa ympäristön ja elää tässä ja nyt, ei niissä menneissä epäonnistumisissa tai niissä tulevissa huolenaiheissa, vaan juuri nyt tässä kauniina kesäkuisena sunnuntaina nautimme tästä säästä, tästä ympäristöstä, luonnosta, kukkivista syreeneistä, jotka ehkä tuoksuu jopa tänne saakka, jos oikein tarkasti yrittää havainnoida. Eli sellainen tietoinen läsnäolo läpi päivän on hyvä asia mielenterveydelle. Ja 5. ja viimeinen asia, joka mä ajattelin tässä nostaa esille, kun tutkimus sanoo, on se, että itse asiassa ihmiset, jotka ovat kitsaita tai saitoja, he eivät voi kovin hyvin. Mutta ihminen, joka on antelias, voi hyvin. Se tukee omaa mielenterveyttä. Ja anteliaisuudella tässä ei tarkoita sitä, että meidän pitäisi jatkuvasti lahjoittaa rahoja oikealle ja vasemmalle, vaan voi olla antelias monella tavalla. Voi antaa omaa aikaansa, voi jakaa omia kokemuksiaan, voi jakaa tietämystään, voi monella tavalla jakaa hyvää, esimerkiksi vapaaehtoistyötä. Niin tällainen anteliaisuus, jos siitä pitää kiinni, niin se tukee myöskin sitä mielen hyvinvointia. Ja nämä ei nyt ole, nämä 5 asiaa ei nyt ole ihan vaan mun päästä keksittyjä, vaan nämä ihan perustuu vankkoihin
moniin kymmeniin tutkimuksiin siitä, mikä saa ihminen voimaan hyvin, jaksamaan, kokemaan positiivista mielenterveyttä ja selviytymään vaikeuksista. Kiitos. Olipa tosi hyvä kuulla, että varmaan nuo asiat on kaikki sellaisia, mitkä on joskus kuullut, mutta tuntuu tosi hyvältä, kun niistä muistutetaan. Ja se on ehkä semmoinen ikuinen oppi oikeasti löytää arjessa, että muistaa harjoittaa niitä, jolloin ne niin kuin tulee läsnä oleviksi. Kiitos. Joo. Meillä on eri ihmisiltä kerättyjä kysymyksiä, jotka on täällä ihan sattumanvaraisessa järjestyksessä täällä astiassa, niin haluaisin näitä kysymyksiä sitten esittää lisää. Eli katsotaan, mikä täältä tulee seuraavana. Se on jännä kohta. Joo.